MC Reachin studiolla tänään Riikka Merisalo, toimitusjohtaja Planneri Punda, niminen mainostoimisto, eikö niin? Kyllä. Tervetuloa. Kiitos. Sä oot kirjoittanut kirjan Me teemme huomisen, visio 2025, viittaa ilmeisesti vuosilukuun. Kyllä. Ja täällä lukee vielä, että kirja huomispäivän kulutusarvojen seuraajille, tulevaisuuden valloittajille. Elikkä, ja kun sä mulle kirjan lähetit, niin sä laitoit mulle viestin, että jotta huominen olisi meidän, että noilla sanoilla, niin avaa meille vähän sitä, että miksi kirjoitit tai miksi tällainen kirja on syntynyt. Jos mä vielä sen verran alustan, että mun mielestä tämä oli intohimoinen ja erittäin raikas. Kiva kuulla. Täytyy sanoa, että mulla on etuoikeus oma ammattini puolesta olla huolissani ja onnellinen suomalaisen kaupankäynnin menestyksestä ja tuotannon menestyksestä. Jotta viime vuonna, kun tilanne tuntui siltä, että yritysten päätöksenteko alkoi juttumaan, niin tuli mieleen, että hei, miten me voisimme omassa organisaatiossa auttaa heitä eteenpäin. Me toteutettiin tutkimus, jos me lähdettiin miettimään, miten tulevaisuuden kuluttajat toimii markkinoilla. Eli nykynuoret, kun he 15 vuoden päästä päättää rahan puolesta niin organisaatioissa kuin sitten oman kotitaloudensakin osalta, että minkälaista arkea he nykykulutustottumustensa valossa tulee elämään ja minkälaisia tuotteita siihen tarvitaan. Tämä tutkimus toi oikeastaan meille hyvinkin tuttuja tuloksia, eli siellä oli näiden perusarvojen lisäksi tämmöistä juurevuutta, perinteisiin liittyviä asioita, vastuuta, vastuunkantamista ennen kaikkea itsestä ja tämmöistä puhtausaiheita, miten niin puhdas raittis elämä, mutta myös raittis ruoka tulee valloittamaan markkinoita. Ja mitä se sitten käytännössä tämä tarkoittaa meidän tuotanto talouden osalta, minkälaisia osa-alueita meidän tulisi kehittää, miten meidän tuotantoteknologiaa tulisi ehkä investointien valossa tarkastella ja miten me tuotteistetaan, miten meidän organisaatiot tulee toimia tulevaisuudessa. Ja siitä sitten syntyi 12 lukua, jotka on tässä luettavissa. Siinä on myös valotettu se, että tämä esimerkiksi idän ja lännen välinen kaupan välinen tasapainotilanne, niin ei se ole ensimmäistä kertaa vaihtumassa Euroopan tai niin kuin kaukoidän niin kuin miinukseksi tai plussaksi, vaan sitä on tapahtunut aika ajoin ihan luontevassa syklissä. Markkinat aina menee haastajien perässä, ei niin mukavuuden tavoittelijoiden perässä. Joo, sinänsä tämä, niin kuin tässä niin kuin otetaan esille neljä arvoa, ne oli mun mielestä aika niin kuin tavallaan, siellä ei ollut mitään suuria yllätyksiä, mutta sitten se loppu tästä kirjasta on aika hauska ja vielä visuaalisestikin niin kuin kivasti rakennettu, että tätä tarjoilee tavallaan, niin kuin joku, sä taisit itsekin kutsua näitä niin kuin ajatusketjuiksi, eli tässä on niin kuin 12 muistaakseni tämmöistä niin kuin ajatusketjua, jotka sitten tavallaan toki niin kuin kantaa, mutta ne jättää myöskin sit sinne mun mielestä sinne loppuun niin kuin tavallaan, että mihin se nyt sitten jatkuukaan, että nyt tähän on valittu tuommoinen vuosiluku 2025, mutta joka on jo riittävän kaukana niin, että sä voit oikeastikin niin kuin nähdä, niin kuin sä itse taisit kertoa, että ihminen tai kuluttaja tai organisaatio usein elää tämmöisessä niin kuin 7-8 vuoden sykleissä, niin tämä menee nyt niin kuin tavallaan kaksi sykliä yli. Kyllä. Että mikä sun niin kuin tuntuma on, onko tämä niin kuin, halusit sä, tai oletko optimisti vai pessimisti niin kuin tämän kirjan kautta? Onko tämä enemmän niin kuin opportuniteja tai vai niin kuin tavallaan uhkakuvia? Kyllä mä olen optimistisesti realisti, eli työskennellessä niin vahvasti erilaisten organisaatioiden kanssa näkee, mitä on jo nyt tapahtumassa. Ja mihin se kehitys, kun niiden useiden kymmenien eri toimialojen nykytilanne ja organisaatioiden toimintatavat vedetäänkin tällä lailla yhteen ja niputetaan ne horisontaalisesti, niin sieltä löytyy semmoisia erilaisia yhteneväisiä tekijöitä, jotka mun mielestä on ennen kaikkea monella tavalla, kun ne tiedostetaan mahdollisuuksia.
Eihän me voida niin kuin negaatioiden kautta tähän maailmaan käydä kiinni, vaan ennen kaikkea sen, että miten me nykytilanne hyödynnetään. Mm. Miten sä näet, niin kuin, että jos tämä kirja olisi kirjoitettu Hollannissa, tai niin miten täällä niin kuin tavallaan tämä suomalainen erikoisasema, ja mun mielestä tämän on, mä näen sen niin kuin hirveän privilegiona, Suomi on hieno maa, niin miten se täältä, niin kuin, mitä niistä sun haastatteluista ja siitä aineistosta, niin miten niin kuin Suomi maailmankartalla? No me alamme olemaan siinä tilanteessa, että meillä alkaa syntymään kulutuksellista pysyvyyttä ja kulttuuria. Meillä alkaa olla erilaisia kulutuskulttuureja entistä vahvemmin. Meillä rupeaa tulemaan samantyyppisiä ostokäyttäytymismalleja kuin esimerkiksi Keski-Euroopassa, jossa esimerkiksi automarkettien aika ei ole missään vaiheessa ihan yhtä vahvasti tullut. Toki sinnekin niitä on syntynyt, mutta edelleen siellä on erikoiskauppakulttuuri säilynyt. Me ollaan vahvasti pienenä maana aina menty tiettyjen trendien perään, ja tämä on jossain määrin murtumassa. Mites tytöt versus pojat, miehet versus naiset, onko siinä niin kuin, onko toinen niin kuin edellä ja tuleeko sieltä mitään niin kuin erityistä? Ei. Joo. Ei. Siis täytyy sanoa, että kuluttajavalistuneisuus on ihan eri luokkaa. On se tapa toteuttaa sitä, mikä tahansa. Ehkä pojat kohdistaa oman empatiatarpeensa ja maailmanhuolensa johonkin toisaalle kuin sitten tytöt. Mutta se yhteinen ajatus siitä, että he voivat vaikuttaa, on selkeästi vahvemmin läsnä. Jo aikaisemmat sukupolvet ovat ehkä jättäneet sitten tätä vastuuta enemmän yhteiskunnalle ja uskoneet sen, että me ylhäältä ohjattuna saamme jotain enemmän aikaiseksi. Toisaalta siinä on valtava iso suomalainen mahdollisuus edelleen jatkojalostaa sitä tekemisen kulttuuria, yhdessä tekemisen niin kuin fokusta myös muille markkinoille. Mutta kyllä se vastuunkannon uusi kulttuuri niin on yhtäläinen tytöllä ja pojilla. Se, mikä mun mielestä oli tässä myöskin niin kuin mielenkiintoista, että tämä ei ole niin kuin teknologia ylistävä ollenkaan. Eli tavallaan useita kirjoja, kun jos ne alkaa The Future of, niin sinne ensimmäisenä vyörytetään niin kuin teknologia ja virtuaalisuus. Ja tämä ei niin kuin tavallaan niitä mitenkään ylikorostanut. Niin, oikeastaan teknologia on juuri niin hyvää kuin mitä se tuottaa sisällöille, aivan, miten se mahdollistaa sisältöjen hyödyntämisen. Ja me ollaan päästy teknologiassa ehkä semmoiselle tasolle, että sen ylläpitäminen, sen käytön opettaminen ei ole se seuraavien sukupolvien suurin akilleen kantapää, vaan että he pääsevät nyt luomaan sen avulla itselleen ehkä uudenlaista niin kuin arkea. Siellä kuitenkin löytyy tämmöisiä, että meillä voi olla seinässä pika ensiapu lääketiedepiste, josta me saadaan esimerkiksi verenpaineet ja muut mitattuja, ja se ehkä kertoo meille, että nyt välttämättä tarvitset lääkärin apua. Mutta se myös ennen kaikkea palvelee sitä arkea, eikä ohjaa, mitä tällä hetkellä ehkä teknologiaan on annettu talouslehdistössä esimerkiksi antaa ymmärtää. Niin, se vähän ottaa liikaa valtaa. Riikka Merisalo, me teemme huomisen visio 2025. Kannattaa tutustua. Mun mielestä tässä on herättelevä kirja ja olomuodossaan, kuvitukseltaan niin sellainen, joka ei välttämättä mun mielestä ollenkaan kärsi siltä, vaikka tätä ei niin kuin yhdeltä istumalta luekaan. Että onnittelut kirjailijalle ja hauskaa, kun pääsit käymään täällä MC Riitsin studiolla. Ja ei muuta kuin vaan käytäntöön ja maailmalle. Kiitoksia. Kiitoksia.